SLAL, ylpeästi lastenhoitoalan ammattilainen. Olin työskennellyt lastenhoitajana 3 vuotta, kun huomasin haluavani kehittyä ja kaipasin taloudellisen edunvalvonnan lisäksi lastenhoitoalan omia asioita. Onneksi löysin Suomen lastenhoitoalan ammattilaiset, lastenhoitoalan oman ammatillisen liiton. Yhteistyö Tehyn kanssa, SLALin pitkä historia sekä keskittyminen juuri lastenhoitoalan asioihin vakuuttivat. Tärkeintä on ollut SLALin tuki arjessa. SLAL on lähellä ja läsnä ja saan ammatillista tukea työhön sekä tärkeää vertaistukea muilta alan ammattilaisilta. Jäsenlehden kautta pysyn mukana ajankohtaisissa asioissa ja jäsenmaksulla saan hyvät edut kahvikupin hinnalla kuukaudessa. SLAL tekee tärkeää työtä alan hankkeissa sekä lainsäädännön ja koulutuksen kehittämisessä. Liity sinäkin osaksi lastenhoitoalan ammattilaisten yhteistä parempaa arkea. slal.fi